Vedestä nousun helpottamiseksi on rungon vesipohja muodoltaan leveä ja lyhyt sekä porrastettu painopisteen takaa. Lennokin rakennusaineena on balsapuu, kantopinnat, siivet ja peräsin on verhottu ohuella voimapaperilla. Salakan venerungon perustana on kölirakenne. Se kootaan 4 mm muotolevystä ja jäykistä poikkituista, jotka sijoitetaan runkokaaria vastaaviin kohtiin. Tämän tapainen rungon sivukuva varmistaa rungon oikean muodon pystysuunnassa. Runkokaaret sahataan puolikkaina 4 mm levystä ja liimataan kölilevy molemmille puolille. Runkokaarissa oleviin loviin liitetään pitkittäisrimotus, joka tekee kokonaisuudesta jäykän erilaisia taivutuksia vastaan. Koska vesilennokissa rungon muoto on sovitettava sekä vedessä että ilmassa liikkumista varten, ei tässä voida käyttää muista lennokista tuttua yksinkertaisempaa laatikkorakennetta. Lentovenerungon virtaviivaisen ja monen suuntaisia taivutuspintoja sisältävän muodon takia runko päällystetään 1,5 tai 2 mm balsalevyllä, jotka yhtenäisenä kantavana kuorena lopullisesti jäykistävät rungon. Siipikaaret piirretään 3 mm levylle ja samankokoiset kaaret valmistetaan joko pareittain tai suuremmassa nipussa yhdenmukaisuuden saavuttamiseksi. Salakan siipikaarista suurin osa on samankokoisia, joten nipussa valmistaminen nopeuttaa työtä huomattavasti. Koko pituudeltaan valmiiksi rakennettuun keskussalkoon lisätään siipikaaret, vaadittavat apusalot sekä etu- ja takarimat. Keskussalko määrää siiven muodon sen pituussuunnassa, eli niin kutsutun V-kulman. Tämä taito siivessä varmistaa lennokin sivuttaisvakavuuden. Siipikaarien mukaan määräytyy taas sen siiven poikkileikkaus, eli siipiprofiili, joka määrää siiven kantokyvyn ja lentonopeuden. Salakassa käytetty suhteellisen korkea kaari mahdollistaa tukevan salkorakenteen. Balsalevyllä päällystetty siiven etuosa sekä keskussalko yhdessä muodostavat erittäin taivutusjäykän yhtenäisen kotelorakenteen. Siiven sovitus runkoon on helppoa. Runkokaarissa oleva lovitus sopii tarkalleen siiven salkoihin ja kotelorakenteeseen. Täten jo lennokin suunnitteluvaiheessa on varmistettu siiven ja rungon oikea keskinäinen asento. Siipi ja peräsin on päällystetty voimapaperilla. Lakattuna tämä paperilaatu on erittäin iskun kestävää ja tiukasti pingoitettuna kalvona se lisää osien taivutusjäykkyyttä. Lisäksi paperi on kiinteä rakenteista eikä vaadi ylemmääräistä lakkaamista sileän ja vesitiiviin pinnan aikaansaamiseksi. Vesilennokeissa ei voida käyttää silkkiä eikä nailonia verhoukseen niiden huokoisuuden ja karhean pinnan takia. Paperi kastellaan verhouksen jälkeen, jolloin se kuivaissaan kiristyy voimakkaasti. Rungon päällä olevaan moottoritelineeseen asennetaan polttoainetankki, jonka tilavuus riittää jopa 50 minuutin pituista käyntiaikaa varten. Moottorin käydessä lennokki jatkuvasti ottaa lisää korkeutta, joten tämä käyntiaika riittää koneen nostamiseen silmän näkökyvyn rajoille. Helpon käynnistyksen ja halvan polttoaineen takia on vesilennokissa edullista käyttää pienostiiseleitä. Salakan voimalähteenä on 2,5 kuutiosenttimetrin unkarilainen Alag dieselmoottori. Moottoriteline on suunniteltava rakenteeltaan erityisen lujaksi moottorin käydessään aiheuttaman värinän vaimentamiseksi. Salakassa on siten moottorin kiinnityspalkkien takaosat ankkuroitu umpirakenteiseen telineeseen. Lentovenetyyppisessä vesilennokissa on suurin osa lentäessä syntyvästä ilmanvastuksesta keskittynyt moottorin vetoakselin alapuolelle. Tämän vastuksen aiheuttamat pyrkimykset lennokin lentosuunnan muuttamiseen on kumottu asentamalla moottori vetämään 2 tai 3 astetta ylöspäin. Nopealla kierrosluvulla pyörivän potkurin aiheuttama vääntö korjataan puolestaan oikealle suuntautuvalla moottorivedolla. Salakassa käytetty puupotkuri on halkaisijaltaan 23 cm ja nousultaan 15 cm. Nuppineulat, liimatuubi sekä kärsivällisyys ovat lennokinrakentajan tärkeimmät yleistyökalut, jotka on syytä pitää aina tarvittaessa esillä.
Salakan valsalevyllä päällystetty runko tiivistetään pohjamaalilla, johon on sekoitettu talkkia, lakkaa ja ohennusta. Käyttämällä vesihiontapaperia pohjamaalikerros hiotaan aivan sileäksi. Värikerrokset voidaan parhaiten ruiskuttaa tasaisen pinnan aikaansaamiseksi. Ruiskutuksen kelpaa vaikkapa fiksatiiviruiskukin. Paperipäällysteisissä osissa ei sen sijaan tarvita pohjamaalia. Värityksen rajaviivat aikaan saadaan tavallisen teipin avulla. Voimakassävyinen väritys on edullista lennokin näkyvyydelle. Onhan tarkoituksena lennättää salakka korkealle. Salakan osat ovat valmiina ja lennokki voidaan lopullisesti koota. Moottoriin kiinnitetään puristuksen säätöruuvi sekä neulaventtiili. Polttoaineen esteetön kulku on helposti tarkastettavissa käyttämällä letkuna läpinäkyvää muovia. Salakan korkeusperäisin kiinnitetään kumilenkeillä. Tämä kiinnitys suo mahdollisuuden lennokin viritykseen peräsimen asentoja muuttamalla. Siivet puolestaan kiinnittävät koivutapeilla, jotka ankaran iskun sattuessa murtuvat ja säästävät lennokin enemmiltä vaurioilta. Salakassa on irrotettava laskuteline, joten lennokkia voidaan tarvittaessa lennättää maallakin. Lennokin rikkoontumisvaara on kuitenkin veden päällä lennätettäessä huomattavasti pienempi. Ennen varsinaisia lennätyksiä on lennokki viritettävä liidettämällä. Rannalta heitettäessä voidaan ohuella langalla kalastaa salakka takaisin rantaan. Liitokyvyn toteamiseksi on korkea lähetyspaikka tarpeen. Sitten onkin salakka valmiina uimaan ja lentämään.